Moi! Tässä videossa mä käsittelen sosiaalisen median julkaisun luomista. Mä lähden aina tekemään sosiaalisen median julkaisuja kysymysten pohjalta. Ja tässä on oikeastaan ne tärkeimmät kysymykset, mitä sun kannattaa kysyä iteltäs, kun sä lähdet tekemään sun yrityksen tai sun oman henkilökohtaisen profiilin julkaisua. Ensimmäinen kysymys on se, että kenelle sä sitä teet? Mikä on sun kohderyhmä? Se kannattaa selvittää, ja Facebookissa ja Instagramissa esimerkiksi löytyy tosi paljon hyviä työkaluja siihen, että sä näet, mikä on sun kohderyhmän ikä, onko seuraajat mies- vai naispuolisia, ja mihinkä aikaa ne käyttää sitä kanavaa, mihinkä sä julkaiset. Isoin kysymys, mitä varmasti yrittäjänä ajattelet, niin on se, että mitä sillä julkaisulla tavoitellaan sen yrityksen näkökulmasta. Haetaanko pelkästään myyntiä? Onko tarkoituksena rakentaa brändiä? Vai tehdäänkö semmoinen julkaisu, mikä on hiukan kevyempi, ettei periaatteessa koko ajan myydä sillä sun omalla kanavalla? Toinen iso kysymys on se, että kannattaa miettiä sitä seuraajan näkökulmasta, miten se seuraaja hyötyy sun yritysprofiilin tai henkilökohtaisen profiilin seuraamisesta. Mitä konkreettista se tulee saamaan sulta muutakin kuin sitä, että sä kerrot, mitä sun palvelut tai tuotteet on? Ja näiden kysymyksen pohjalle mä yleensä rakennan kaikki mun julkaisut. Ja nämä on hyvä muistaa aina, kun lähtee tekemään julkaisuja. Isoin asia hyvän somejulkaisun kannalta, hyvän kuvan lisäksi, on tarina. Ja mä tarinallistan tosi paljon mun omaa osaamista. Ja se helpottaa sitä, ettei se kuluttaja koko ajan ajattele, että sä vaan myyt ja myyt ja myyt, vaan että sen tarinan kautta tulee esiin se sun oma osaaminen. Tällä hetkellä kuluttajat on tosi kriittisiä siitä, mitä ne haluaa seurata, eikä ne halua tehdä omasta somestaan niin sanotusti mainoslehteä. Tarinalla sä pystyt rakentamaan jo sellaisia mielikuvia sun yrityksestä, mikä vaikuttaa jopa ostopäätökseen, ennen ensimmäistäkään kontaktia siitä asiakkaan suunnasta sun yritykseen. Tarinalla on myös hyvä tapa vuorovaikuttaa, sä pystyt kysymään siellä tarinan lomassa ihmisiltä kysymyksiä tai vaihtoehtoisesti herättämään niitä kysymyksiä niin, että ne ihmiset kommentoi niihin sun julkaisuun. Tarinalla myymisestä mulla on itsellä oman asiakkaan kautta hyvä kokemus. Me tehtiin kaverit LKV:lle, joka on kiinteistöalalla toimiva yritys, niin tämmöisiä asiakastarinoita, missä me tuotiin haluttuja asiakkaita esiin tämmöisten meidän kaverijuttusarjan kautta. Kavereiden kanssa lähdettiin tekemään tätä tuotantoa näiden kysymysten kautta. Me kysyttiin ensimmäisenä, että kenelle tämä on suunnattu. Niin tämä on suunnattu sisustuksesta kiinnostuneille kuluttajille ja niille, jotka on mahdollisesti asuntoa hankkimassa. Ja se, miten kaverit hyötyy tästä julkaisusta tai tästä julkaisusarjasta, on se, että ne pystyy tuomaan sitä omaa kohderyhmäänsä esiin. Minkälaisille kuluttajille, mikä on heidän kohderyhmä, niin oikein loistavasti. Lisäksi tässä rakentuu koko ajan kavereiden brändi, joka on hyvin lämminhenkinen, lempeä, avoin. Ja me pyritään tuomaan myös näiden ihmisten kautta samanlaista henkeä myös sinne markkinoinnin puolelle. Me asetuttiin sen seuraajan näkökulmaan ja mietittiin, mitä se hyötyy näistä kavereiden julkaisuista. Seuraaja saa siitä mielenkiintoista luettavaa ja pääsee kurkistamaan muiden ihmisten koteihin. Ja sen lisäksi saa omaan somefiidiinsä inspiroivaa materiaalia kodin sisustukseen ja ylipäätään elämiseen liittyen. Tarinoita tehdessä, niin muista aina se sisältö, mitä sä haluat tuoda esiin, ja toista sitä. 1-12 kukaan ei tule muistamaan sitä sun haluttua teemaa tai tuotetta. Hyvänä esimerkkinä toimii se, että kun tuntuu, että itsestä, että tämä homma tulee korvista ulos, niin siinä kohtaa ehkä 1-2 ihmistä sen tietää. Joten toisto on kaiken A ja O. Mieti jokaisen julkaisun kohdalla, että kenelle sitä teet ja minkä takia, koska muuten sä et tuu saavuttaa tuloksia sillä sun julkaisemisella. Aina kun mahdollista, niin esitä kysymyksiä. Ne, jos joku luo sitä vuorovaikutusta sinne sun someen ja sitä kautta myös sun näkyvyys nousee. Siinä oli oikeastaan mun vinkit julkaisun luomiseen, jolla pystyy tekemään perushyvää työtä, kunhan vaan muistaa toistaa sitä säännöllisesti sitä tekemistä siellä somessa. Ei muuta kuin julkaisujen tekoa.